Korona muutti Suomea, menestyksen virta vienyt muu Suomeen. Miten sä jouduit tänne? Sä oot kuitenkin stadin kundi. No, elämä se kuljettaa stadin kundiakin, että kaveri rakensi mökin tuohon Päijänteen rantaan ja tulin tutustua paikkaan ja innostuin sen verran, että hankin itselleni oman mökin täältä. Ja sitten kun oltiin vähän aikaa mökkiä pidetty, niin kuultiin, että tämmöinen paikka voisi tulla kilpailutukseen ja kiinnostuttiin ja tehtiin tarjous ja tämä sitten tuli meille. Täällä on ollut aktiivisia ihmisiä, jotka on nähneet tehtäväkseen perustaa kirjakylän ympärille toimintaa. Ne on ollut täysin sysmäläisiä, mutta tämä kirjakylätoiminta on saanut paljon vaikutteita myös vapaa-ajan asukkaista. Oli meillä bensihyppytapahtumakin tässä näin ja on saatu ihmiset liikkeelle kyllä hyvin. Me avaamme ovia ja kerromme mahtavia tarinoita Kehä Ykkösen paremmalta puolelta. No jos lähdetään siitä liikkeelle, meillä on 111 vuotta takana. Me toimitaan Suomen keisarisen senaatin asetuksella, eli olemme aloittaneet liiketoimintamme jo ennen kuin Suomi oli itsenäinen, eli emme ole näitä kvartaalitalouden toimijoita. Ja on oivallettu se, ne tosiasiat, että millä tällainen pieni kunta voi menestyä. Jos ajatellaan kunnan toimintaa ja kuntana tällaista niin kuin pyhäntää, niin kyllä jollekin palvelutuotannolle, palveluelinkeinolle tällaisella paikkakunnalla on todella huomattavasti heikommat menestysmahdollisuudet kuin jollekin teollisuusyrityksille. Ja niin, mitkä teillä on ollut tärkeimpiä hankkeita tuon kyläyrityksen puitteissa? No meillä on tietysti niin kuin, meillä oli muutamia vuosia sitten, meillä oli tällainen kyläavustaja, joka toimi muun muassa vanhuksille, kävi leikkaamassa nurmikkoa ja hakkaamassa puita ja kaiken näköisiä tällaisia yleismies Jantusen töitä. Ja siihen me saatiin tämmöinen Suomen kylien täys tämmöinen työllisyystuki. Joo, siis tässä meillä on oikeastaan tämä meidän yksi erikoisuuksista, tämä kamera ja lämpötilamittari, niin se mittaa lehden lämpötilaa. Salaatin lehden lämpötilaa. Oho. Ja oikeastaan sillä lämpötilatiedolla, kun se yhdistetään ton mittarin kanssa, mikä... Ne ummessa olevat, eli nämä poikii kohta. Nämä, jotka on näissä osastoissa. Ja tässä on sitten lypsylehmät molemmilla puolilla. Henkilökysymys ja asennekysymys. Jos kaikessa ollaan vastaan, mistä ei tule mitään, mutta vaikeissakin tilanteissa, jos katsotaan positiivisesti tulevaisuuteen, kaikki onnistuu. Se usko tulevaisuuteen, usko asioihin ja tekeminen, ei valittaminen, vaan se tekeminen ja ahkeruus. Haluatko sinä kertoa oman menestystarinasi koko Suomelle?